Oy, nyt se lähti. Ai. Tuli jotain, en tiedä mitään, 360, mutta mitä ne on? No niin, ota ulos. Onko se 1000 vai? Cash out. Se haistuu nyt suklaa. Kato. Onnistuva puhutus.
No Venäjä, raskasta hommaa tää eräjormailu kyllä. Where are you guys going? Vielä coming back. Oh, okay. What you got there? We got duffels, backpacks, garbage and cycle. Thank you.
aamupalapöytä. Siihen sitten päälle vielä 10 kananahkaa, niin alle 5 taalaan helppoa, vaivatonta, lihottavaa.